Kansallissosialistinen Saksa. Hitlerin esikuva oli äärikansallismielinen Benito Mussolini, joka oli Italian diktaattorina ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Hitler oli Saksan pääministeri, joka kapusi valtaan karismaattisen esiintymistapansa tähden. Hän tosin vaikutti aina hirveän kiukkuiselta puheissaan. Saksalaisten itsetunto ja talous oli romahtanut ensimmäisen maailmansodan jälkeen, ja Hitler lupasi puolustaa Saksaa taloudellista kurjuutta ja ulkomaista ylivaltaa vastaan, ja tämähän upposi kansan syviin riveihin. Loppuvuodesta 1933 Saksan eduskunta määräsi Hitlerille luvan säätää mitä tahansa lakeja. Hitler pikaisesti säätikin omaa valtaansa kasvattavia lakeja. Hän kielsi muut puolueet ja perusti salaisen poliisin, joka otti kiinni hänen poliittiset vastustajansa. Kun Saksan presidentti kuoli, uusia vaaleja ei järjestetty, vaan Hitler nimitti itsensä Führeriksi, eli johtajaksi. Ja näin Hitleristä oli tullut diktaattori, eli yksinvaltias. Hitlerin Saksaa kutsuttiin kolmanneksi valtakunnaksi. Teollisuutta kasvatettiin, pojista alettiin kasvattaa väkeviä taistelijoita ja tytöistä synnytyskoneita. Rodunjalostus oli voimissaan. Hitler halusi tehdä saksalaisista arjalaisia, eli pitkiä, urheilullisia ja vaaleahiuksisia. Juutalaisia ja muita vähemmistöjä, kuten homoja, romaneja ja vammaisia, syrjittiin. Eräänä yönä vuonna 1938 natsit teki ison väkivaltaisen hyökkäyksen Saksassa asuvia juutalaisia vastaan. Tota tapahtumaa kutsutaan kristalliyöksi, juutalaisten omistamien liiketilojen ikkunoiden rikkomisesta aiheutuneen lasisotkun vuoksi.